eikö kasveta, koska strategia on lälly. Hitaan kasvun piilosyy poistuu, kun luomme toimintaan jujun. Juju on asia, joka saa asiakkaan ajattelemaan, wow, tuossa on jotain. Strategian tulee luoda meille selvä kilpailuetu, silloin siinä on juju. Tutkimuksen mukaan 97 prosentilla yrityksistä ei kuitenkaan ole kilpailuetua, vaikka niin luulevat. Se on vain luulokilpailuetu. Kun kysyy, mikä teidän kilpailuetu on, vastaukseksi tulee usein pehmeitä vastauksia, kuten parempi laatu tai parempi asiakaspalvelu. Näin väittää myös kilpailijat, ja asiakkaan silmissä ero on marginaalinen. Aito juju syntyy vasta, kun syvä ymmärrämme asiakkaan ongelmat ja ratkaisemme ne paremmin kuin kilpailijat. Ratkaisussa pitää olla jotain konkreettista, jonka voi pudottaa larpaille. Etsi juju.